Hei! Tervetuloa työhaastatteluvinkit numero 3. Tässä jaksossa me näytetään poikien kanssa teille, että mitenkä ei kannata pukeutua työhaastattelua varten. Vai mitä, Viljami? Joo. Oliko sä karkkia täällä? Ei. Hei! Hei, Viljami, hei! Viljami! Varo mitä ei. Minkä takia sulla on harskat sisällä? Koska se kuuluu styliin. Jaa. Tervetuloa. Joo, moi. Jari. Joo, tuli tosta just lenkiltä, että... Ai jaa. Jaa, työhaastattelussa täällä tulossa. Tää vittu. Terve! Tulikos kalaa? Joo, kyllähän sitä Missä mun käytöstavat on? Sori. Hei. Terve. Jaha, terve! Terve. Rannaltakos te ollaan suoraan tultu vai niinku? Joo, kävin tuossa vähän ottamassa arkkaa äsken nähtkääs niinku hyvä keli, aurinko paistaa ja silleen. Ulkona on 25 astetta pakkasta. No, tervetuloa. Mikäs teidän nimenne on? Niin, että mikä nimi teillä? Terve! Terve, terve! Joo, Ville, moro! Joo, Jari. Eikös kuulu hyvin käytöstapoja ottaa lakki pois päästettuna työhaastatteluun? Joo, anteeksi, ihan kauheasti, ihan kauheasti. Lakit. Joo. Lakit! Pois. Tervetuloa työhaastatteluun, Tarin Julia! Joo, moro, se on Kake tästä, terve! Jari. Joo. Meikä on niinkään moneen otteen sanonut, että kyllä pitää töitä saada ihmisen, kun ei ilman töitä voi elää. Tuli työhaastattelusta. Joo. Tervetuloa. Kiitos. Tulin tuossa traktorilla justiin, mulla on semmonen vanha Valtra, semmonen 80-luvulta on semmonen Valtra, ja mä tulin sillä sitten. Tein aamulla puita vähän sillä puolella. Joo, selvä. Onko sulla CV:tä? Joo, no ei mä voisi antaa sulle, mutta se on kotona se mun Philipsin vanha putki-TV, niin mä kattelen sitä. Ei niinku ansioluettelo. Jaa, ansioluettelo. Joo, mulla on 12-vuotiaana ollut vihreä hyvä karates ja 2 mitalia hiihtokisoista, kun mä olin ainoa osallistuja. Kuule, aivan sama paikka on sun Ai! A few moments later. Joo, terve herra toimitusjohtaja. Nyt on semmonen homma, että meikäläinen on saanut aivan tarpeeksensa, että mulla on lopputili. Terve taas ja kiitos kun sä katsoit tän meidän video, joka me tehtiin poikien kanssa. Muista, älä ikinä pukeudu tällä tavalla mihinkään työhaastatteluun.
Onko teillä jotain lisättävää pojat? Niin, että jos haluaa jotain kysyä, niin muistakaahan kysellä ja ei pitäis mitään mennä hänen videossa, mutta moikka. Hei hei! Paikka on sun Ai, kyllä Kake on aina sanonut, että tosi mies pärjää työelämässä kuin vaan oma itse. Joo, mä en huomannut sit.